Joo, eli meidän eka osa kusi, me tehdään uusi maa. Haluatko sä sanoa jotain, kun me aloitetaan? Meillä on tässä näin helkkarin iso joo. DVD-kasetti-juttu pino. Mä haluan itse asiassa näyttää. Eli teidän pitää arvostaa tätä videoa. Me käytettiin ehkä vartti tai 5 minuuttia tähän. Kyllä. Respawn. Ja tämä oli se ärsyttävin osa laittaa. Ja nyt koitetaan asettaa tää vielä tähän täydellisesti. Ja noin. Näkeekö ne hyvin? Kyllä. Joo. No niin, minkä sä haluat? Laitetaan karamelle. Karamelle. Kyllä, tuossa purkissa lukee karamelle. Tässä purkissa lukee karamelle, niin mä haluan kirjoittaa se. Karamelle. Niitä kirjoituksia ei varmaan näe, mutta ihan sama. Toivottavasti kuulette, mitä me puhutaan. Bonusarkku käy. Se on Sitten luo. näin lähellä. Haluatko sä kunnian? No. Jaa, Nyt. se ei jäätynytkään. Bam! Tää näyttää paljon paremmalta kuin Minecraftin oikea tekstuuri, mun mielestä. Jos oot vähän pelottavan lähellä sitä. Joo, jos se kaatuu, niin mä ehdin saada sitä vähän silleen. Ja jos ette varmaan näyttäneet, kun te näette sen näytön, niin mä meinasin halata tätä äsken. Ja Mä halasin sitä nyt. Se on pelottavan iso. Mä pelottiin halata sitä. se oli Se on melkein sun kokonen. Se on melkein Artun kokonen ja Arttu on 160. 160. Joten Joo! metrin pituinen vähintään. Kyllä. Ei hemme. Oh fuck. Väärä nappi. Ja mistä tää? Oh, pois. Joo. Ai sä löysit sen hyvä. Kyllä, otan sienet, koska järki. Jes, ei! Mä sain kaiken puun. Paitsi vähän. Mä sain jonkun. Haha! Sä senkin. Lähdetään tähän suuntaan. No mä sain sen chestin. Mulla on chesti. Haluatko sä sen? Soidut siis. Haluatko sä sen? Ei. Tuolla on desertti. Yläkulmas. Ja Karkki eli minä on ylempi. Ja Arttu eli hei, mä löysin se temppeli. Hyvä. Geronimo! Ei mitään. Geronimo! Se on se peruna sitten. Hei, mä haluan lootit, koska mä löysin sen. Koeta sä löytää se leveri juttu. Varoitus, pimeitä kohtia tulee juuri nyt. Laittakaa... Miten sä pääsit sinne? How the fuck did you get... Aukes. Mä haluun ne lootit. Mä haluun täältä. Selvä, sä saat ne. Mä koitan tulla sinne nyt paikka. Miksi et sä vaan tee pikkiä? Ole. Mä käyn kattoo. Se oli se yksi. Joo, aukes mut. Yes! No. 10 metallihaa ja 6 kultaa. Ai! Kiva! No niin, mene. Nyt. Ai! Okei, se tekee tolleen. N-Y-T. Nyt! Yes! Mä pääsin. Nyt otetaan... Wow. Mä sain sen nuolen. Mä otan dispenserin nuolet. Joo, kyllä tää ihan itse asiassa aika hyvin näkyy. Mä oon ne nuolet. Mä haluan tehdä bovi. Joo. Annatko mulla oikeesti kamaa, että mä voin tehdä se? Joo. Kiva. Let's go, son. Sä tiedät, että mä käytän huonoihin asioihin tätä vai? Paitsi tässä. Niin, paitsi tässä. Oikeesti mä käyttäisin mut. Koska Let's Play mä en halua fuckaa tätä. I don't want to fuck this up. Wow. Just wow. Musta tuntuu, että me tehdään jonnekin muualle talo kuin tähän. Missä? Ai sä oot tuolla. Tässä sieltä teet. No, tulin eri kautta.
Avo. Ei jaksa. Tuu tänne. Käydään seikkailemassa. Okei. Kiitos. Thank you. Älä tapa viattomia eläimiä. Mutta paitsi jos mä haluan sen ruuan siitä. Totta ne ansaitsee sen. Sä oot niin turha, et sua ei Hei, edes sä oot niin herkullinen. Mä hyppäsin siihen. Sä hyppäsit siihen ihan oikeesti. No vahingossa. Hei, tuolla on lehmä. Arttu, sä oot lehmä. Niin sanotaan koulussakin. Sanottiin vitsillä yksi kerta. Oh, right in the asshole. Kaikkiakin oivoi. Kaikkia kioivoi. Kaikkia kioivoi vai? Mikä kiihotti? Täällä on susi. Oh, mä löysin kärpäsiä. Kylpäsin. Selvää. Tuut sä? You slow piece of shit. Katsoin Inviä. No sä oot hidas. Katso niin. Mä menen niinku... Joo. Antakaa meille muuten ideoita, mitä pitäisi tehdä tässä Minecraftissa. Tai videoissa, mitään. Joo. I'm just going to walk away. Odotan täältä parempaa luuttua. Hei, please. Täällä on koali. Oh my god. Ammaka. Me ollaan mapintoisessa päässä. Niinku ammaka. Tuu tänne. Whee! Mä oon nopeampi. Minä. Kato miten tää bovi menee. Aha. Toivottavasti kukaan ei tuu tänne ja näette meidän massiivista tornia. Se olisi aika perseestä, koska sit me jouduttaisiin lopettaa. Ja sit mä tulisin surulliseksi. Toi pistää erittäin kirjalle paussille. Sä jiitit. Tonne. Mikä kautta on mennyt? Mitä? Ei vielä! Nyt on valmis. Haluatko sä jatkaa yksin meidän linnoitusta? Rakennelmaa vai? Niin. No se on hätäsuunnitelma aina. No niin, me vaihdetaan nyt suunnitelmaa, koska on ilta ja mä joudun mennä saunaan. Ja Arttu tässä yksin jatkaa ja selittää teille. Saa mennä mun tuolille. Ja te näette kohta meidän eeppisen rakennuksen. Ja sä sanot, koska minä olen ilta. Joo. Koska Suomen logiikka. Ja Suomi on Eikö sä teet se sä voit saada tehdä mun ohjelmille. Eli sen maan nimi on Kingdom of Kings. Kyllä. Noniin, Arttu tässä jatkaa. Ja toivottavasti te tuutte iloiseksi. Bitch! Peace out! Joo. Ei mulla tässä mitään muuta kuin rakennettu tää joku puolisen tuntia, 45 minuuttia. Joo niin. Kyllä. Ainoa mikä mua ärsyttää on tää, että tää kusee. Miten? Katsotaan, saamataan korjattua tälleen. Ei tolleen. Ei. Creeperit pois. Mä en tiedä miten mä onnistuin jotenkin. Mitä mä teen?